Mitä sulle kävi? Ei mitään. Just ennen näin nimiä suojelee. Eikä näkki, että mä kentissä. Katsokaa tätä demonstraatiota, kuinka ei tulisi toimia. No, perää! Kauemmas! Muuten, Jauri, paljon YouTube-valla maksimi tuo mun pituus? 10 minuuttia. Ilmaiseksi. Niin. Maksullinen voi olla enemmän. Katsotaanpa nää, syötään mulle. Juoksee. Sopimus. Me laitetaan YouTubeen, muistapena. Tää on YouTube-juttu. Tää on meidän sopimus, että tää on minun ehdotus, että me laitetaan. Tää on minun tää vastuu. Tää juttu, että jos me laitetaan YouTubeen. Jos tuo jotain sanomisia. Jos me joku sairaalakuntoon. Miksu? Me on todella tarssi nyt meidän kunniaksi. Jos me joku sairaalakuntoon, muista, että tää te hoidettavana. Miksu, kuuntele sit vähän aikaa. Anna nyt pistä tarssikuvia kehiin. Älä pistä ilman juomaa! Anna minun juomaa! No niin, pistäs vielä. Mucho gracias, sano por favor. Sano nyt saatana edes por favor, sä et Por favor, juntti. Okei, hyvä. No niin, tarssiliikkeitä kehiin. Jälleen kerran katsokaa, kuinka ei tulisi tanssia baarilattialla. Paljon on kuvattu? Monta minuuttia on kuvattu? Monta minuuttia on kuvattu? No, ehkä vähän liikaa. Monta minuuttia? Vastaus aina sama liikaa, kun sä oot kohteena. Monta minuuttia? 5,5. Hyvä. No mitkä oot Zinedine Zidanen tunnelmat? Jaha. Hyvä. Korkataan! Hyväksille! Hyväksytään! Ei vittu. Oi, Mikäs vittu tässä on?